Morjes kaikki, tässä Ville. Siitä lähtien, kun mä ensimmäistä kertaa luin neuropsykologiaa, mua on kiinnostanut ihan valtavasti ihmisen aivot ja hermosto. Tää miljardeista ja miljardeista hermosoluista koostuva ihmisen elin on oikeastaan vastuussa kaikesta siitä, mitä me tehdään, ajatellaan ja ollaan. Aivotutkimus onkin semmoinen ala, joka 90-luvulta lähtien on mennyt tosi nopeasti joka vuosi yhä vaan eteenpäin, ja sillä saralla tehdään jatkuvasti paljon mielenkiintoisia löytöjä ja tutkimuksia. Aivot on osaltaan vastuussa myös siitä, että me havaitaan tämä maailma ja tämä todellisuus semmoisena kuin se on. On kuitenkin tosi paljon erilaisia asioita, joita täällä meidän aivoissa tehdään, jotka vääristää tätä todellisuutta, ja sen lisäksi on myös monia semmoisia asioita, mitä voi mennä pieleen, jotka saa todellisuuden näyttämään aivan erilaiselta kuin mitä se on. Onkin olemassa tosi paljon erilaisia tunnettuja aivovaurioita, jotka voi johtua ihan jostain iskusta, kasvaimesta, aivoveren vuodosta tai mistä tahansa, mutta joiden peruspointti on se, että ne saa ihmisen todellisuuden näyttämään erilaiselta. Niinpä tähän videoon mä kokosin mun mielestä top 5 mielenkiintoisinta ja erikoisinta aivoihin liittyvää häiriötä. Prosopagnosia tarkoittaa kasvosokeutta, eli käytännössä ihminen ei pysty tunnistamaan edes tuttuja kasvoja. Tää liittyy siis kaikkiin kasvoihin, esimerkiksi ihan läheisiin ihmisiin, omaan puolisoon tai äitiin. Henkilö ei enää tunnista ihmistä sen kasvojen perusteella, vaan sen pitää seurata kaikkia muita vinkkejä, niin kuin vaikkapa äänen sävyä tai pukeutumista, ja sen perusteella tunnistaa, että jaa, tässä on mun oma puoliso. Kuuluisimpia tämmöisiä prosopagnosia tapauksia on esitelty neurologi Oliver Sacksin kirjassa, jossa se kertoo semmoisesta miehestä, joka lähtiessään hänen toimistolta yritti ottaa omaa hattuansa ja laittaa sitä päähän, kunnes se huomasi, että sen oma hattu ei ollutkaan hattu, vaan se oli sen oman puolison pää. Hän siis luuli puolisonsa kasvoja hatuksi. Siellä 4 on palinopsia. Kaikki meistä on nähnyt joskus jälkikuvia. Eli nyt kun sä katselet tätä videota, niin sä saatat katsoa sitä vaikkapa tietokoneelta. Ja nyt jos sä tuijotat sitä tietokonetta ja käännät tosi nopeita päätä, niin sun silmiin edessä saattaa silti olla pieni jälkikuva siitä tietokoneen näytön hehkusta. Eli sä näet tavallaan sen tietokoneen ihan pienen hetken, joka ihan millisekunnin, vaikka sitä ei ole siinä. Nyt palinopsiassa tämä ilmiö voimistuu merkittävästi, eli ihminen rupeaa näkemään omassa näkökentässä semmoisia asioita, jotka on ollut oikeasti, mutta ei ole enää. Nyt tutkimuksessa on kuvattu esimerkiksi eräs 73-vuotias nainen, joka havaitsi tämän palinopsia-oireet ensimmäistä kertaa firman pikkujouluissa. Tämä nainen oli nähnyt joulupukin, ja yhtäkkiä siellä joulujuhlassa se rupesi näkemään joka ikisen ihmisen kasvoilla joulupukin kasvot ja joulupukin parran. Sen lisäksi vielä seuraavanakin päivänä hän näki ihmisiä kadulla ja luuli, että niillä on joulupukin vaatteet päällä, vaikka oikeasti niillä ei ollut. Siellä 3 on akinetopsia, eli käytännössä liikesokeus. Siis ihminen ei enää havaitse liikettä, vaan havaitsee ainoastaan toisiaan seuraavia kuvia. Eräs kuuluisa potilas, jolla on kuvattu tämmönen akinetopsia, oli 43-vuotias saksalainen nainen, joka tunnetaan tutkimuksessa nimellä LM. Ei se tupakkamerkki LM. Hän kertoi muun muassa, että oli vaikea kaataa kuppiin kahvia, koska hän ei nähnyt virtaavaa kahvia, vaan hän näki ainoastaan tämmösen paikalla olevan mustan möykyn, ja hän ei pystynyt myöskään havaitsemaan sen kahvinpinnan nousemista kupissa, ja sen takia käytännössä aina, kun hän kaatoi kahvia, niin se kahvi rupesi menemään yli. Lisäksi esimerkiksi tien ylittäminen oli LM:lle tosi vaikeaa, koska se ei nähnyt liikkuvia autoja. Se vaan näki auton, joka on kaukana, ja yhtäkkiä se auto oli se edessä, ja yritän nyt siinä sitten autokuvien keskellä päätellä, että milloin tämän tien on turvallista yrittää. Siellä 2 on Korsakoffin syndrooma, joka on tosi harvinainen. Sitä esiintyy lähinnä alkoholisteille, jolla on taustallaan tosi pitkä ja rankka juominen. Tämän keskeinen oire on muistinmenetykset, eli tapahtuu tämmöistä lähimuistinmenetystä, tai tarkemmin sanottuna anterokradista muistinmenetystä, eli kaikki uudet asiat, mitä tapahtuu, niin ei jää ihmisen mieleen, eikä tule tämmöisiä uusia muistikuvia. Siis kaikki, mitä tapahtuu, unohtuu hetken päästä. Sen lisäksi voi olla tämmöinen retrogradinen muistinmenetys, eli asioita, mitä on menneisyydessä tapahtunut, häviää pois ihmisen mielestä ja muistista. Yksi kuuluisimpia henkilöitä, jolla oli tämä Korsakoffin syndrooma, on nimeltään Jimmy G, jolla oli itse asiassa nämä molemmat muistinmenetykset. Hän eli siis oikeasti elämänsä 70- ja 80-luvulla vanhana miehenä, mutta hän ei muistanut elämästään mitään toisen maailmansodan jälkeen. Oikeasti hän oli siis hoitokodissa vanha mies, mutta hänen mielensä sisällä hän oli 19-vuotias nuorukainen vuonna 1945 toisessa maailmansodassa. 10 vuosia hänen elämästään oli siis kadonnut mielestä. Tämän lisäksi hänellä ei jäänyt mieleen mitkään uudet muistot, eli kun hän oli tekemisissä vaikka toisten potilaiden kanssa tai lääkärin kanssa, niin hän muisti sen keskustelun ehkä 10 minuuttia ja sen jälkeen kaikki pyyhkiytyi hänen mielestä. Hän siis eli tätä elämää käytännössä hetkestä toiseen,
valuen tilanteesta toiseen ilman, että mitä asioita olisi jäänyt hänen mieleen, ja hän oli vaan se sama nuorukainen, joka eli siellä 1945-luvulla. Jos hän katsoi esimerkiksi peiliin, niin se järkytti hetken aikaa, koska sieltä katsoi takaisin vanha mies, mutta 10 minuutin kuluttua tuo järkytys olikin jo unohtunut. Siellä yksi on Charles Bonnein syndrooma. Joskus henkilöillä, joiden näköaisti on vakavasti vaurioitunut, saattaa olla näköharhoja. Charles Bonnein syndrooman tapauksessa nämä näköharhat ei johdu mistään mielenterveyden häiriöstä, niin kuin esimerkiksi skitsofreniasta, vaan ne johtuu siitä, että aivot yrittää kompensoida sitä informaatiota, mitä ne ei enää saa näköaistin kautta. Eli kun aivot on tottunut siihen, että näköaistin kautta tulee informaatiota maailmasta ja sitä informaatiota ei yhtäkkiä enää tuukkaan, niin silloin aivot rupeaa keksimään asioita ja näyttämään asioita, mitä ei oikeasti ole olemassa. Hyvin usein nämä näköharat saattaa olla vaikka vääristyneitä kasvoja tai jotain piirretty hahmoja. YouTubessa on mielenkiintoinen video B-nimisestä ikäihmisestä, joka kertoo omasta elämästään Charles Bonnet-syndrooman kanssa. Hän kertoi, että kun hän ensimmäistä kertaa törmäsi tähän näköharhaan, niin hän oli kaupassa shoppailemassa ja otti ostoskori ihan muina naisina ja lähti kiertämään kaupassa. Yhtäkkiä kaikki kaupan hyllyt rupesi liukeneen hänen silmien edessä ja näytti siltä, niin kuin ne kaupan hyllyt olisi jotain valuvaa mutaa, jonka keskellä on valoja, eikä hän uskaltanut ottaa ja laittaa tavaroita niihin hyllyihin, koska hän näki siinä pelkästään semmoisen mutakerroksen. Aluksi hän ajatteli, että tämä ehkä johtuu liiallisesta kahvijuomisesta, kunnes hänelle diagnosoitiin Charles Bonnein syndrooma. Myöhemmin hän kertoi nähneensä vaikkapa elefanttilaumoja tai lautasia, joilla on banaaneita tai lapsia leikkimässä kadulla, vaikka oikeasti semmoisia ei ole todellisuudessa ollut. Ne kaikki on ollut hänen aivojen tuotosta. Tässä oli 5 erikoista ja mun mielestä mielenkiintoista aivoihin liittyvää häiriötä tai neurologista häiriötä. Mä en mennyt syvemmälle siihen, mistä nämä johtuu. Jos sua kiinnostaa se, niin tuossa alhaalla on linkkejä, missä kerrotaan enemmän näistä. Ihan vaan googlettamalla löytyy tosi paljon infoa. Laita kommenttia tuohon kommenttikenttään, mitä tykkäsit näistä. Oliko nämä sun mielestä mielenkiintoisia? Onko sulla tai sun lähipiirissä jotain mielenkiintoisia kokemuksia neurologisista vaikeuksista, mitä haluaisit jakaa? Tuossa kommenttikentässä saa käydä täysin vapaasti asiallista keskustelua. Jos sä haluat jatkossakin nähdä tämmöisiä aivoihin ja ehkä psykologiaan liittyviä videoita, niin paina peukkoa ylös, niin mä tiedän, että tämmöisistä te myös tykkäätte. Jos sä tilaa vielä mun kanavan, saa tilata, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjes.